Morgan ja huomenta täältä syksyiseltä ja aurinkoiselta ranchilta. Tuli muutama vuosi sitten hankittua tommonen muulin kärry vähän Suluvilleen politiikalla, kun sai niin halvalla, ettei se hirveän paljon maksanut. Että siisti kärry, kun on LED-valot ja kaikki laitettu. Ja hetken aikaa sitä vetteli ja ihmettelin, kun se rupesi vähän käyttäytyä oudosti. Ja sitten kun sitä lähti kiertämään ja katsoa, mikä sitä mahtaa riivata, niin se taisi olla lähinnä maalilla pistetty kasa koko systeemi. Et siinä on molemmilla puolella eestä toi palkki aikana, jolla rapsaka olone, että siellä ei enää hirveästi pitoja ole. Sille varmaan tarvitsisi tehdä jotain. Onneksi sentään vetoaisa on kovaa tavaraa, että siitä ei tarvitse olla huolissa. Pohja siinä on vaihdettu nähtävästi, se on ihan siistin näköinen, mutta pitää varmaan ryykästä pohja pois ja pääsee sen jälkeen tutkimaan, mikä tätä riivaa. No niin, siitähän lähti pohjalevy pois ja ei se ihan menetetty tapaus ole. Ei se enää ihan purukumilla taida kuntoon tulla, että saattaa vaatia, että pikkasen pitää rautaa sinne laittaa. Avot pienen taistelun jälkeen saatiin lokasuojat ja härpäkkeet irti siitä. Aika lohduton näky tää on. En tiedä millä pyhällä hengellä on pysynyt kasassa aikaisemmin. Vai just sillä. Se olisi muuten rälläköintiin vaadittua päädystä, mutta se on nähtäisi tosta hitsattu kiinni. Onneksi toi on kovaa tavaraa. Siihen voi luottaa, että pitää antaa siihen verran rälläkkä ottaa saumaa auki. Jos nyt hakemalla hakee jotenkin positiivista puolta, niin navat oli oikein pyörän kanssa, ne ei nitkoikitku mihinkään, ne pyörii ihan riittävän hyvin tähän tarkoitukseen. Varmaan rasvat vois vaihtaa niihin, mutta ne ei ole väliä, niitä ei tarvitse vaihtaa. Ihan pari pikku muuta juttua joutuu vissiin vaihtaa.
Ja sitten on sirklattu, rälläköity pellit mäkeen siitä, että tää rautamäkeen, että se on. Seuraavaksi pitää varmaan tuota reikällä samanlaista palkkia, oikein mittainen pätkä ja sitten alkaa harjoittelee hitsaamista. Se ei ole mikään mun vahvin leipälaji, en ole juuri mitään hitsannut ennen, mutta tässä on hyvä harjoitella. Joo, kärryprojekti saa sitten jäädä varmaan ottaa kevättä. Totesin, että en mä osaa hitsata. En vittees näyttää noita räpellyksiä tosta. Kuulemma aika täydellistä muumipappasaumaa, eli semmoista saumahitsauksia ja pistehitsauksen sekoitusta. Sen verran valmistelin, että ryyppäsin toisen laidan vielä tuosta valmiiksi irti, niin ei tarvitse sitä sitten ihmetellä, että se päästään suoraan niin sanotusti asiaan, kun mä saan tänne keväällä jonkun hitsautuisen kaverin mukaan.